Ala mua komenta. Onko sankaripoke nähdä, mitä mulla on täällä? Kyllä. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin valittaa. Vaan veksäpuhelin. Mä laitan tän Kännykkäni sun perseri. Tuota pikkaa. Sulla on vielä aikaa lähteä homo. Ellet sä välttämättä halua ismon helvetin. Iso asia meni inko takalisto. Voi. Tuliko pipi? Ei muuta kuin hevoset nussia turpaa. Ja kiitos, hei. Koska sä otat oikein vastuun sun tekemisistä. Turpoon, että tukka lähtee. No voi, Kari. Miten sä otat sä? Säkö tää oot hakannut tähän? Kyllä. Toi mittari. Raiskasi mua. No niin. Homo. Se on pulssi kuitenkin. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Parempi soittaa ampua. No hae nyt vaan se helvetin tekopeni. Ja heti. On tällä kertaa väännys siitä. Varovasti. Ei tiedä, onko sillä niska- tai selkävammaista. Älä joo paskaa. No saatko sä sen vitu? Kyllä. Dani tietää, mitä se tekee. No mikä ihme asiantuntija tää jätkä nyt yhtäkkiä? Se on koulutukseltaan lääkäri. Naisia ei kaunista kusettamammat kuin mua. Hetkinen. Eikö tää ole tää sama tyyppi, jonka sä heitit teille ulos? Ahaa, että tämmönen kusitöksi. Tuliko se kostaa sulle? Ilmeisesti. Ei kyllä. No, mutta aika hölmö juttu muuten. Lyödä homoja rakkaudella turpaan.